Minun nimi on Markus, eli olen kehitysjohtaja Santa Monica Networks Oy:ssä ja osa tätä Security Analyst Teamia. Ja lähdemme katsomaan, minkälainen voisi olla vuosi, tietoturvavuosi 2014, ja teemme sen peilaamalla vuoden 2013 tapahtumia. Ja tämähän on osa meidän konsultointipalveluita, eli Santacare-palveluita, jotka on meidän toiminnan kivijalka, jonka ydin alue on tietysti hyvä osaaminen ja sen ympärille rakentuvat määrittely- ja testauspalvelut, ylläpitopalvelut, asiantuntijapalvelut, koulutuspalvelut ja valvonta- ja hallintapalvelut, joita me toteutetaan tietoverkkojen, tietoturvan ja datakeskustekniikoiden avulla. Ja asiakkaita meillä on operaattorit, palveluntarjoajat, yritykset ja julkishallinta. No, itse asiassa varsinaiseen agendaan. Eli esittelen tässä lyhyesti tämän analyysin tehneen tiimin, joka on tehnyt raportin, joka teille on sitten myöhemmin toimitettava. Ja raportti on englanninkielinen. Tämä presentaatio on suomenkielinen. Ja se koostuu seuraavista aihealueista. Katsotaan yleisellä tasolla tietoturvatapahtumia, sellaisia mielestämme merkittäviä asioita, jotka vaikuttavat tietoturvaan kokonaisuutena. Sitten katsotaan teollisuusautomaatioverkkojen tietoturvaa, joka kuluneen vuoden aikana oli varmasti näkyvästi esillä, ja epäilenpä, että vuoden 2014 aikana tulee olemaan myöskin esillä. Katsotaan konesaliverkkojen tietoturvaa, päätelaitetietoturvaa, yritysverkkojen tietoturvaa, mobiiliverkkojen ja laitteiden tietoturvaa ja viimeisimpänä sitten operaattoriverkkojen tietoturvaa. Mitä siellä tapahtui ja mikä on meidän ennuste vuodelle 2014? Ja tässä tarkemmin sitten tämä meidän tiimi, jolla tätä työtä lähdettiin tekemään. Ja toivon täällä edessä olevan sitten joukon heilottavan kättään sitten, kun nimenne kuulette, että minkä näköinen henkilö on kohta tulossa puhumaan. Operaattoriverkkojen tietoturvasta oman osuutensa teki meidän pääarkkitehti Aki Anttila, joka valitettavasti on estynyt tulemaan tähän tilaisuuteen. Hänen osuutensa vetää Jari Artes, eli Jari Artes toimii meillä vanhempana kehityskonsulttina. Hän tulee kertomaan konesaliverkkojen tietoturvasta. Hän on myöskin tehnyt raportin teknisen stilisoinnin. Sitten Timo Lohenoja, joka toimii meillä tietoturvakonsulttina, hän kertoo mobiiliverkkojen ja laitteiden tietoturvahavainnoista. Sitten tietoturvakonsultti Sanna Partti, hän kertoo päätelaitetietoturvasta ja hänelle kuuluu tämän raportin luomisprosessin omistus. Itse kertoinen teollisuusautomaatioverkkojen tietoturvasta ja jonkin verran noista yleisistä havainnoista. Ja sitten Jan Staff, Security Business Manager, käy läpi yritysverkkojen tietoturvaa. Ja muutama sananen vielä. Kai Vuokko tuossa kertoi tämän raportin tarkoitusperistä. Syvennän niitä tässä vielä sitten hieman. Tietoturvaa on aika ajoin syytä pohtia laajempana kokonaisuutena ja vuosi on hyvä ajan mittari. Ja vuonna 2013 tapahtui paljon asioita. Voisinpa sanoa, että tällaista tietoturvavuotta maapallon historiassa ei ole ollut. Kollegani sanoi, että ette sitten helpompaa vuotta ottanut aloittaa tämän homman, mutta otimme haasteen vastaan ja pyrimme tuomaan sieltä näitä olennaisia asioita. Santa Monica Networks omistaa paljon osaamista tietoturvaan liittyen. Me teemme monipuolista tietoturvaa operaattoriverkoissa, yritysverkoissa, päätelaitetietoturvaa, teollisuusautomaatiopuolelle asioita ja niin edelleen. Me haluttiin nyt rakentaa tämmöinen näkemys, joka olisi mahdollisimman laaja-alainen. Eli haluttiin kasata näkemykset ja ennusteet, joissa yhdistyy valmistajan informaatiota, yleistä uutisointia ja meidän näkemystä, jotta pystyisimme käsittelemään tätä kokonaisuutta hieman paremmin. Tämän raportin tekoon osallistui ne parhaat resurssit, joilla oli aikaa irrottautua hetkeksi analyysin tekemiseen. Santa Monica Networksissa tietoturvan piirissä työskentelee hyvin laaja joukko, ja me ollaan vain osa sitä, jotka olemme tässä kertomassa näistä asioista. Ja lähdetään katsomaan sitä
niitä tapahtumia vuonna 2013 ensin vähän statistiikan kautta. Ja muutamia havaintoja sieltä nostasin esille, eli uusia haavoittuvuuksien lukumäärä kuluvan vuoden aikana ei olennaisesti muutu, edelleenkin siellä on haavoittuvuuksia suurin piirtein saman verran, ja nehän aiheuttavat sitten erityyppisiä tietoturvauhkia, eli tilanne säilyy suurin piirtein samankaltaisena. Jos taas tarkastellaan palvelunkieltohyökkäysten muutoksia, palvelunkieltohyökkäykset sekä hajautetut palvelunkieltohyökkäykset ovat näkyvästi tässä raportissa esillä, eli selkeästi kasvussa lukumäärällisesti sekä myöskin liikennemäärän osalta. No sitten haittaohjelmanäytteiden kasvu, paljonko näytteitä otetaan, se kasvaa, ja näytteethän voi olla oikeita tai vääriä, mutta vielä huolestuttavampaa tämän lisäksi on se, että uusia haittaohjelmia, niiden lukumäärä kasvaa hyvin voimakkaasti. Ja tästä esimerkiksi Timo Lohenoja omassa luennossaan tietoturva-arkkitehtuuri viimeisenä lukkona kertoo sitten lisää ja arvioita, miten perinteinen antivirus saattaa kehittyä menetelmän. Jos katsotaan sitten tarkemmin mobiililaitteiden osalta, missä niitä haittaohjelmia on, no, lähestulkoon kaikki uudet haittaohjelmat löytyvät Android-alustalle, ja niin kuin tuosta käyrästä näette, niin niitähän sitten piisaakin. Tämä on selkeästi havaittavissa. Jos katsotaan sitten kaapattujen laitteiden kasvua, eli jotka muodostavat niin sanottuja botnet- tai zombienet-verkkoja, joita sitten voidaan hyödyntää ilkeämielisiin tarkoitusperiin, kuten esimerkiksi palvelunkieltohyökkäyksen lähteenä tai voimavarana, niin määrä on kasvussa, ja sitten täällä on muutamia johtavia botnet-verkkoja, jotka on nimetty tuossa. Tämä ei ole semmoinen, että kerää koko sarja tyyppinen näytöotos, mutta sieltä löytyy tuo lukumäärä, paljonko niitä kaapattuja laitteita per tunnettu botnetti on kohtuullisen iso. Eli tarvitaan älykkyyttä verkkoihin havainnoimaan kaapatut laitteet. No sitten sellaisia yleisiä asioita, joka täytyy sanoa, itse kun Sannan kanssa tätä kirjoittelin, niin tämä olikin jo sitten aika hurja valita tänne niitä olennaisempia. Kyllä täytyy sanoa, että Case Snowden kautta NSA se on todellakin muuttanut näkemystä tietoturvasta. Ja tarkoittaa siis käytännössä sitä, että tällainen epäilys on ainakin herännyt ja oman noin 16 vuoden tietoturvahistorian aikana en ole kyllä nähnyt sellaista laajamittaista epäilyä, että useamman valmistajan verkkolaitteissa olisi takaovea tai mekanismeja, millä hyvin käyttöjärjestelmätasolla alhaisella tasolla voitaisiin vakoilla liikennettä, eli tämä Der Spiegelin artikkelin tässä viittaan. Se on minun mielestäni hyvin huomattavaa. Eri valmistajat vaan ovat antaneet tästä jo raportteja aiheesta, ja tuosta raportista voi lukea sitten lisää. No täällä Härmässä ei olla enää sitten ihan turvassa, eli kyllä tämä ulkoministeriön vakoilu, tutkimus ja epäily, ja todennäköisesti siellä sitten ollaan myöskin oltu, on huomioitava asia. No sitten jos katsotaan taas, mitä asiakkaille olemme tehneet ja mitä olemme siellä touhunneet, niin ihan selkeästi vuoden 2013 aikana voin jo ilokseni tietoturva-ammattilaisena sanoa, että sovellustason tietoturvaa tarvitaan verkossa ja sitä toimitetaan verkkoon tällä hetkellä. Erittäin huomioarvoinen asia myöskin vuoden 2013 osalta on meillä Santa Monica Networks ja tietoturvan määrittelykonsultaation kasvu, eli jos meillä on tietoturvapolitiikka ja käytäntöön, niin siihen väliin tarvitaan dokumentteja kuvaamaan erilaisia tietoturvamekanismeja. Se on ihan selkeästi ollut meillä työllistävä asia. No näin myöskin teollisen internetin, Internet of Things, rakkaan lapsella monta nimeä, joka tapauksessa täällä teollisella puolella olevan tietoturvan haasteita, joita tämä Aalto-yliopiston dokumentti sitten keväällä muun muassa raportti valotti. Ja sitten jos ajatellaan sellainen ehkä ennuste, niin tulemmeko näkemään vuonna 2014 uusia kryptotuotteita,
jos tämän NSA-epäilyn tuloksena ei perinteisiin aikaisemmin niin sanottuihin bulletproof-tuotteisiin ja kryptomenetelmiin enää sitten luotetakaan, niin vuosi 2014 tulee olemaan kovin mielenkiintoinen sen osalta. Siinä yleisiä huomioita ja sitten mennään katsomaan vähän tarkemmin teollisuusautomaatioverkkojen tietoturvaa, eli puhutaan SCADA- tai ICS-verkoista, rakkaalla lapsella täälläkin monta nimeä, niin lähtökohtahan on kovin erilainen kuin normaalin yritysverkon. Teollisuusautomaatioverkko oletusarvoisesti on ollut hyvin eristetty verkko, siellä painopiste on hyvin pitkälle toiminnallisuuksissa, tietoturva, sellaiset asiat kuten todentaminen tai kryptosalaus, eivät välttämättä ole siellä ympäristössä oletusarvoja. Ja nyt kun näitä lähdetään sitten yhdistämään hyvin nopeasti, niin ilman tarkkaa verkkoarkkitehtua, niin meillä voi olla sitten erityyppisiä tietoturvaongelmia. No, isoja tuotantoverkkoja yhdistellään toimistoverkkoihin. Tuohon raporttiin olen ottanut esimerkkinä Boeingin, joka ilmoitti tuolla keväällä yhdistämänsä nämä verkkokokonaisuudet hyödyntäen siihen VPN:n kaltaista teknologiaa. Mutta sanotaanko näin, että kyllä se teollisuusautomaatiopuolella se Aalto-yliopiston löydökset sodan hakukoneen kautta olevan raportin kautta, jossa noin 3000 järjestelmää oli sitten näkyvillä internetin puolella, jotka todennäköisesti ei pitäisi siellä olla. Ja yksi tuommoinen huomio tuolta syksyltä Black Hat-seminaarista Yhdysvalloista. Siellä näytettiin sitten, että miten niin sanotusti korkataan öljylautta ja osoitetaan, että se on haavattumainen. Ja nimenomaan tuossa tutkimuksessa kovin mielenkiintoista on se, että kysymyksessä ei ole mikään tietoturvahaavoittuvuus, vaan koko järjestelmän arkkitehtuurinen rakenne ja protokollissa olevat vajaavaisuudet tietoturvan kannalta, mikäli sinne väliin päästään. Eli ruvetaan avaamaan sitten näitä rajapintoja sieltä aikaisemmin suljetusta ympäristöstä. No, nämä SCADA-verkot, eli teollisuusautomaatioverkot ja tuotantoverkot, ovat mielenkiintoinen kohde. Olin itsekin Amsterdamissa Black Hat-seminaarissa katsomassa tätä Kyle Wilhoitin tutkimusta. Onko joku muuten tutustunut tähän Kyle Wilhoitin raporttiin? Käsi ylös, jos on. Kovin mielenkiintoinen, suosittelen lämpimästi. Eli kysymyksessähän on tällainen tutkimus, eli tämä kaveri laittoi tällaisen pienehkön kaupungin vedenjakelujärjestelmään tällaisen feikki kontrollijärjestelmän, joka oli internetin näkyvissä, ja muistaakseni siinä oli Siemensin kontrollielektroniikkaa, ja jäi sitten katsomaan, että hyökätäänkö tähän, että onko cyberuhat todellakin sitten faktaa. Ja tulokset oli aika veret seisauttavia minun mielestäni siinä, että meni 18 tuntia, kun ensimmäinen hyökkäys tuli kahden viikon aikana 39 hyökkäystä useammasta eri maasta, ja osa niistä on hyvin sofistikoituneita, eli ymmärretään, että taustalla on nimenomaan Siemensin kontrollielektroniikka. Hyvin mielenkiintoinen tutkimus. Sama herra on tehnyt siitä aiheessa sitten jo lisää ja mennyt asiasta eteenpäin, muun muassa merenkulun puolelle ynnä muuta. No, jos katsotaan sitten ennusteita vuodelle 2014. Ehdottomasti teollisuusautomaatioverkot edellyttää arkkitehtuurillista suunnittelua, koska lähtökohtaisesti internet on tietoturvaton kaikille verkoille. Täytyy miettiä arkkitehtuuria, täytyy miettiä suojauksia niin kuin muissakin verkoissa. Uusia ratkaisuja on tulossa markkinoille varmasti. Ensimmäiset SCADA-tietoturvaan liittyvät maailmanlaajuiset tietoturvasymposiumit on muun muassa pidetty. Uusia tuotteita on tulossa. Olemassa olevien ratkaisujen, joissa löytyy ihan sopivia siihen ympäristöön, hyödyntäminen on käynnissä, mutta muutokset ovat hitaita monestakin syystä. Esimerkiksi teollisuusautomaatio-ohjelmistovalmistajat eivät välttämättä suhtaudu täysin avomielisesti siihen, että heidän ympäristönsä lisätään tietoturvaratkaisuja. Ja voidaan kyllä sanoa se, että yleinen mielenkiinto tuotantoverkon tietoturvaan varmasti jatkuu niin hyvässä kuin pahassakin tarkoituksessa. Tässä oma osuuteni ja tässä vaiheessa pyytäisin sitten tänne puhumaan Jari Arteksen konesaliverkkojen tietoturvasta. Jari, ole hyvä. Kiitos. Hyvää päivää kaikille. Nimeni Jari Artes ja toimin konsulttina Santa Monicalla. Mulla on tässä muutama minuutti aikaa käydä lyhyesti läpi tässä mainitussa raportissa
kerrottuja asioita. Toisaalta vuodelta 2013 ja sitten jotain ajatuksia, että miltä tämä vuosi tulee näyttää. Ja ihan perustavanlaatuista muutosta ei varsinaisesti oikeastaan tapahtunut sinänsä edellisestä vuodesta. Et se perustarvehan tietoturvalle on aina ollut ja tulee pysymään, mutta jos ajatellaan sitä, että millä lailla uhat on muuttuneet viimeisen vuoden aikana, niin siellä varsinkin edistyneet palvelunestohyökkäykset on tulleet entistä enemmän esille. Palvelunestohyökkäyksiä on monen tyyppisiä. Perinteinen on ollut sellainen, että pelkällä volyymillä ilman erityistä älykkyyttä on tukittu botnetin kautta yhteyksiä ja tukittu palvelimia. Ja koska niitä vastaan löytyy jo paljonkin estoratkaisuja, niin hyökkäykset on muuttunut sofistikoituneemmiksi. Ne työkalut, mitä käytetään, on huomattavasti monimutkaisempia, eli ne pyrkii kohdentumaan sinne sovellustasolle, esimerkiksi web-palvelimen tiettyihin komponentteihin. Esimerkiksi jossain kauppapaikassa saattaa olla tiettyjä urleja, joiden kautta pystyy yksittäisellä pyynnöllä aiheuttamaan huomattavan kuorman. Eli sen sijaan, että lähetettäisiin kymmeniä gigabittejä sekunnissa pelkästään volyymiä, tämän tasoisia hyökkäyksiä tänä päivänä varsinkin Yhdysvalloissa tapahtuu, niin voidaan hyvinkin pienellä volyymilla saada aikaan merkittävä vaikutus. Ja ongelma on se, että tällaisilla perinteisillä välineillä, joilla pyritään uhkia torjumaan, niin näitä hyökkäyksiä ei oikeastaan voida havainnoida, koska ne ei täytä perinteisiä tunnusmerkkejä, ne ei ole kaikki samanlaisia ja ei voida käyttää tiettyjä tällaisia sormenjälkiä, ei voida käyttää mainepohjaista tunnistusta ja niin edelleen. Ja toisaalta sitten tällaisia tuotteita löytyy, tuossa viimeisenä kohtana mainittu tämä ADC-laitteistot, eli Application Delivery Controller, esimerkiksi F5 Networksin markkinajohtajana tässä. Näitä löytyy entistä monipuolisempia mahdollisuuksia myöskin tällaisten edistyneiden hyökkäysten tavallaan löytämiseen siitä valtavasta liikennevirrasta. Perusongelma tällaisissa on perinteisesti ollut se, että silloin kun meidän täytyy tukea huomattavan nopeita yhteyksiä, esimerkiksi jos ajatellaan tuollaista palvelinkeskusta, niin 10 megabittiä sekunnissa täytyy olla läpäisykyky, niin kun mennään sinne pitkälle sovellustasolle, niin saattaa olla, että puhti loppuu kesken. Ja tällä alueella on tapahtunut positiivista kehitystä. Viimeisen vuoden aikana on tullut entistä tehokkaampia tuotteita tehty esimerkiksi yhdysvaltalaisiin konesaliympäristöihin. Ja hyvä puolihan on tietysti se, että kun Suomessa tyypillisesti näitä ihan järeimpiä ympäristöjä ei ole, niin myöskin ne mid-range-tuotteet on samalla muuttuneet edullisemmiksi. Eli tuo pullonkaula on merkittävä juttu. Sitten muita aiheita, mitä siinä raportissa on käsitelty, on nämä buzzwordit, niin kuin SDN ja SDDC, jotka on ollut jo useamman vuoden tapetilla. Ne on ollut aika pitkälti tällaista teorisointia, että voitaisiin potentiaalisesti keskittää esimerkiksi verkon infrastruktuurin control plane yksittäisiin tiettyihin kontrollereihin. Ja kaikenlaisia open source-projekteja on ollut tietysti jo tekeillä pitkään, mutta viime vuonna tuli aika paljon tällaisia konkreettisia ratkaisuja, joilla oikeasti näitä asioita pystyy viemään eteenpäin. Esimerkiksi Juniper Networksin Contrail ja Cisco Systemsin ACI, Application Centric Infrastructure, niin nämä on sellaisia konsepteja, joilla pystyy lähteä rakentamaankin sellaista, mitä aikaisemmin ei ollut saatavilla. Ja sitten joitakin ennusteita tälle kuluvalle vuodelle. Virtualisointiratkaisut. Niin virtualisointihan on toki ollut jo useamman vuoden ajan, mutta entistä enemmän sinne verkon puolelle virtualisointiratkaisut on toivottavasti tulossa, koska niitä on jo aika lailla saatavilla. Sitten nämä sovellustason tietoturvaratkaisut, eli esimerkiksi nämä ADC:t,
otetaan käyttöön entistä laajemmin eri osissa konesaleja. Sitten on mainittu kolmantena tällainen mielenkiintoinen termi kuin intrusion deception. Ei ole konseptina uusi, mutta tähän löytyy uusia tuotteita, jotka on entistä monipuolisempi. Eli intrusion deceptionissa on ideana se, että havaitaan hyökkäysyritykset, automatisoidut hyökkäysyritykset siten, että esimerkiksi web-palvelimen tuottamaan vastaukseen syötetään sellaista puulaa, jota tavallinen käyttäjä ei näe, mutta johon tällaiset hyökkäystyökalut heti tarttuu. Eli havaitaan ne tahot, jotka yrittää hyökätä, ja heille ikään kuin syötetään misinformaatiota, ja voidaan esimerkiksi tarvittaessa tarkkailla sitä, että miten ne käyttäytyy, ja toki ne voidaan myöskin sitten blokata ja blacklistata, ihan riippuen siitä, että mitä halutaan tehdä. Ja tähän löytyy esimerkiksi Juniper Networksilta uusi tuote. Ja sitten on mainittu jälleen kerran tämä NSA, sitä on varmasti jauhettu aika paljon tässä vuoden aikana, ja tässä palvelinkeskusrintamalla niin etunahan on tietysti suomalaisille toimijoille se, että kun luottamus ulkomaisiin esimerkiksi pilvipalveluihin on aika heikkoa, niin se antaa suomalaisille toimijoille merkittävän mahdollisuuden. Kiitokset. Ja seuraava. Ja sitten pyytäisin Sanna Parttia kertomaan meille päätelaitetietoturvahavainnoista, jossa varmaan on hiukan ollut jo runsauden pulaakin. Joo. Sanna, ole hyvä. Yes, kiitoksia Markku. Mä oon tosissaan Sanna Partti ja mä toimin Santa Monica Networksilla tietoturvakonsulttina ja oon myös tässä Markun kehitysryhmässä. Ja sen takia osaltaan niin mun tehtävänä on ollut tämän raportin kokoaminen. Eli Markku antoi mulle tiettyjen henkilöiden nimet ja ehdotti, niin kuin, että ketä voisi olla mukana tässä raportin tekemisessä. Ja mä sitten selvitin, että ketkä olisi kiinnostuneita ja saatiin tosi hyvä porukka kasaan tähän. Mä oon itse kirjoittanut tästä tosissaan tämän päätelaitetietoturvaosuuden. Ja oli tosi paljon tapahtumia viime vuonna tuon päätelaitetietoturvan osalta. Niin mä oon valinnut tähän nyt sellaisia aiheita, mistä mä itse olisin kiinnostunut lukemaan. Yksi aihe on sosiaalinen media, joka nyt jokainen meistä on varmaan jollain tavalla tekemisissä sosiaalisen median kanssa. Ja esimerkkinä siellä on otettu tämmöiset Facebook-uhat ja hyökkäykset. Esimerkiksi like-checking, joka on tällaista, että tehdään tämmöinen feikki tykkää-nappi jonnekin, minkä kautta sitten käyttäjän koneelle latautuu haittaohjelma. Sitten siinä raportissa on käyty myös läpi yritysten Facebookin käyttöä tai yleensäkin sosiaalisen median käyttöä, se, että minkälaisia hyötyjä ja haittoja siitä voi olla. Sitten viime vuonna syksyllä Viinissä oli tämmöinen konferenssi kuin DeepSec 2013. Siellä oli semmoinen kaveri kuin Ashar Javed puhumassa ja hän oli tehnyt tutkimuksen näistä eri sosiaalisen median tilin palautus niin kuin menetelmistä, eli se, että jos sä oot unohtanut sun tunnuksen ja salasanan vaikka, niin millä sä saat palautettua ne, ja niiden tietoturvauhista. Toi on tosi mielenkiintoinen toi tutkimus, kannattaa siihen tutustua, siihen löytyy linkit tuolta raportista. Sitten toinen aihe, mistä mä oon kirjoittanut, on ransomware, eli tämmöiset lunnaita vaativat haittaohjelmat, mitkä ei ole mitenkään kauhean uusia, mutta ne on kuitenkin nyt jostain syystä ruvennut yleistymään. Niitähän on kahden tyyppisiä. Toiset on yleensä sellaisia, mitkä lukitsee pelkästään sen pääsyn siihen koneeseen, ja toiset on sitten sellaisia, mitkä myös kryptaa sen käyttäjän kovalevyt. Toiset on tietenkin vähän inhottavempia, mutta meilläkin löytyy tuolta ohjeita sit siihen, että miten näitä voi välttää näitä tämän tyyppisiä haittaohjelmia. Sitten näistä uusista mekanismeista, niin mä arvioisin, että tällaiset on lisääntymässä. Eli application control, sandboxing ja advanced malware protection. Toi application control on sellaista, tai me nähdään se sellaisena niin kuin päätelaitteen koventamisena. Eli on tietyt sovellukset, joita vaan saa ajaa siinä
päätelaitteessa ja kaikki muu on estetty tai kielletty. Se on eräänlaista white-listausta, eli sulla on se tietty lista, ja jos joku muu sovellus tai prosessi yrittää pyöriä siinä koneessa, niin se heti blokataan. Sitten sandboxing, mitä nyt on käytössä tosi monessa paikassa nykyään, eli puhelimissa ja selaimissa ja muissa paikoissa, niin siitä on myös näitä tällaisia omia applianssejaan. Eli laite, jolla voidaan käydä tiedostoja läpi ja se simuloi sitä, että mitä se tiedosto tekisi käyttäjän koneessa. Ja jos se mahdollisesti tekisi jotain kummallista, muuttaisi jotain rekisteriarvoa, vaikka mitä sen ei pitäisi, niin sitten voidaan nostaa lippu ja päätellä, että se on joku haittaohjelma. Sitten tuo Advanced Malware Protection, niin se voi tarkoittaa monta asiaa, mutta mä näen sen sellaisena, että kun nykyään pelkät virustunnisteet ei riitä, perinteinen antivirus ei löydä kaikkia haittaohjelmia, niin tämän perusteella voidaan seurata tiedostojen liikkumista ja prosessien käyttäytymistä koneissa. Eli vaikka jos joku suoritettava tiedosto luo uuden suoritettavan tiedoston tai jotain yhtä tiedostoa kopioidaan työasemalta toiselle, niin voidaan seurata näiden käyttäytymistä. Ja se, että joku tämmöinen yksittäinen tapahtuma ei välttämättä ole kauhean epäilyttävä, mutta sitten kun niitä korreloidaan ja yhdistetään, niin voidaan päätellä, että joku ohjelma onkin haitallinen, vaikka sille ei mitään tunnistetta tai kuvausta vielä löydy. Jes, kiitoksia. Seuraavaksi sitten yritysverkkojen tietoturva. Ja yritysverkkojen tietoturvasta meille tulee puhumaan Jaana Staff, Security Business Manager. Eikä sullakaan niitä puheenaiheita kyllä puuttu. Joo, hei. Nimeni tosiaankin on Jan Stavman. Hyvin ylpeä siitä, että mä pääsin mukaan tähän ryhmään. Tämä on ehkä se kaupallisin osuus sitten tästä raportista, koska mä oon toistaiseksi aika kaupallinen. Itse koen, että minun osuuteni on vähän niin kuin te, että te olette yritysverkkojen tämmöisiä kavereita, te pyöritte niissä, te pyritte tekemään niihin päätöksiä, te haluatte suojata omia verkkojanne. Mä jotenkin koen, että mä oon ollut sitten se, joka on yrittänyt ymmärtää viime vuoden aikana teidän ongelmia ja yritän vastaisuudessakin sitä tehdä. Raporttini on aika lyhyt ja ytimekäs, mutta sisältää näitä aiheita. Tämä Snowden, mistä Markku jo aikaisemmin puhui, niin tämä kaveri kyllä oikeasti on aiheuttanut minulle ja ystävilleni, jotka eivät todellakaan ole meidän alalla töissä, niin sellaisen, niin kuin, ne on niin kuin hoksannut, että tietoturva, sehän on oikeasti ehkä jotain tärkeää. Sitäkin pitäisi ehkä tehdä. Ja pitemmittä puheitta, niin Snowden ainakin minulle ja toivottavasti nyt meille kaikille on opettanut sen, että kyllä se tiedon suojaaminen, kyllä silloin merkitystä, että se vaan jää meille sitten tehtäväksi yrittää keksiä, että mikä tieto nyt sitten on suojaamisen arvoinen ja mikä ei. Se on paljon suurempi kysymys. Mutta se, että jos me luullaan, että ei silloin nyt paljon väliä, jos meidän yrityksen tiedot menee eteenpäin, niin toivottavasti nyt kukaan ei enää niin ajattele. Se on ollut huikea tapaus ja muistaakseni tämä kaveri on vieläkin vähän niin kuin piilosalla. Seuraava aihe, joka on hyvin konkreettinen, on tämmöinen kuin Black POS. Lausun sen nyt näin, niin että kaikki näkee sen. Kyseessä on tosiaankin viime vuoden aikana tapahtunut asia. Viime vuoden keväällä yksi venäläinen teinipoika teki tosi makeen, niin kuin sanotaan, softakokoelman. Mutta huom, tämä kaveri on teini Pietarista. Ja hän teki tämmöisen softakokoelma, jota hän sitten möi netissä, että 1800 taalaa, niin tämä on sun. Ja Itä-Euroopassa oli sitten kavereita, jotka osti sitä, kun ne näki, että tässä on ihan sairaan hieno bisnesmahdollisuus. Ja mikä se sitten oli? Joo, hänen softapakettiinsa teki sen, että jos sä saat maksupäätteeseen sen jotenkin ujutettua, niin se maksupäätä sen lisäksi, että se tekee oman työnsä, niin se kaappaa sieltä myös kaikki ne luottokortin tiedot ja laittaa ne mukavaan talteen. Ja jos sä vaan sen sinne sait ujutettua, niin sait hyvää tietoa sieltä. Loppuvuodesta on ollut
ihan selkeitä epäilyksiä sieltä, että satoja tuhansia luottokorttitietoja esimerkiksi USA:ssa ja Kanadassa on sitten niin kerätty talteen. Mä tuolla äsken nostin kahvia itselleni, niin toivottavasti nyt se ei kerännyt sitä sitten talteen. Kun mun mielestä olisi kiva, että mulla on saldo. Se on ehdottomasti sellainen asia, että mitä meillä yrityksessä pitää ottaa huomioon, etenkin teillä, jolla on niin kuin verkkokauppaa. Teillä, jolla on verkkokauppaa, te olette sitten sen PCIDS-standardin mukaisesti varmaan toiminut ja tehnyt kaiken, niin haluan vaan sanoa sen, että vaikka te kaiken teette oikein ja meidänkin konsulteiden kautta teette kaiken oikein, niin ainahan siellä löytyy jotain uutta. Eikä siihen nyt niin kuin kiinalaisia superhäkkäreitä tarvittu, vaan tämä oli tosiaankin pietarilainen nuori kundi. Tämä toivottavasti herättää meidät siihen, että aitoja uhkia on olemassa. Internet of Things, kyllä se koskee myös meitä. Mä itse, kun kelaan, että no mitä se nyt loppujen lopuksi on, niin kuvitelkaa, kuinka paljon vehkeitä ja kikkareita teillä on teidän omassa verkossa, missä on tämmöinen machine-to-machine-tyyppinen yhteys. Siis näiden ihanoiden päätelaitteiden lisäksi, niin siellä esimerkiksi meillä on alakerrassa tämmöinen kahviautomaatti, jossa on IP-osoite. Siihen saa tungettua tosi makeita mainos, niin kuin striimejä. Ja sehän on IP-osoite, sinne on pääsy, ja jos mä nyt jostain syystä olen jotain tehnyt väärin mun suojauksissa, niin jos joku siihen vehkeeseen pääsee, niin ei ainakaan se ole kenenkään yksityisen kone, vaan se on nyt joku yleinen kone, mistä ehkä kukaan ei piittaa. Paitsi siinä vaiheessa, kun mä haluan siitä kahvia, niin siitä tuleekin kaakaota. Ehkä se ei ole niin hirveän kauheata, mutta kuvitelkaa, että jos siitä tulee kaakaota, niin mitä muuta sillä sitten voisi tehdä. Niin kyllähän sekin koskee meitä. Sitten yksi aihe, mikä on, koska mä oon ollut operaattorilla töissä aikaisemmin, niin on tämä DDoS. Silloin kun mä olin operaattorilla kauan sitten, niin mä sanoin, että ei se kuulu mulle, mutta kyllähän ne nykyään, ne, jotka on siellä operaattorilla töissä, niin sanoi, että DDoS kuuluu meille, että meidän täytyy suojata rakkaita asiakkaitamme, ja niinhän se on. Mutta vaikka he pyrkivät suojaamaan, niin kuten Markku sanoi aikaisemmin ja Jarikin, niin tämä DDoS on kehittynyt. Se ei olekaan enää tämmöinen massiivinen botnet-verkkojen alistajasysteemi, joka saa aikaiseksi hirveän kuorman, vaan sillä voi tehdä, se on niin kuin kehittynyt. Se on paljon monimutkaisempia juttuja, mitä sillä voi tehdä. Hyvä asia on se, että viime vuonna on tullut siihen myös tuotteita, että meidän rakkailla päämiehillä sekä Checkpointilla että Juniperilta on tullut tosi mielenkiintoisia DDoS-hyökkäyksennestolaitteita, jotka ovat juuri tarkoitettu meille, jotka olemme täällä, että paitsi nyt te operaattorit siinä, teillä on nyt ne, mitkä teillä on jo, ja pitäkää niistä huolta, mutta meillekin on nyt sitten ihan omat välineet suojautua DDoSista. Kande katsoo niitä sille ihan oikeasti. Ja ennusteita vuodelle 2014, jos mä saan ennustaa, niin mä toivon, että kaikki täällä nyt sitten hankkii näitä asioita. Siemistähän on puhuttu pitkään. Itse olen viime vuonna päässyt tutustumaan pari hankkeeseenkin, että tehdäänkö Siem-ratkaisu meille vai eikö tehdä. Ja kyllähän se on semmoista ihmettelyä ja muttia, ja ne on isoja projekteja. Mutta jotenkin uskon, että jos me ajatellaan tämä asia siltä kohin, että minäkin kuulun niihin, jotka aikaisemmin sanonut, että minä osta multa tämä, niin mä suojaan sut täysin. Ja kukaan ei pääse tekemään pahoja. Se nyt ei tietoturvassa valitettavasti pidä lainkaan paikkansa. Ei pitänyt silloinkaan. Nyt me tiedetään, että se ei pidä paikkansa. Jotenka jos ajatellaan tietoturvaa siltä kannalta, että ei uskotella itsellemme, että meillä nyt on suojamekanismit tallella, vaan ymmärrettäisiin, että tietoturva on ihan jatkuva prosessi. Tietoturva-yhteydessä voi käydä niin, että tulee lurahtaa housuun ennemmin tai myöhemmin, se on ajan kysymys meillä kaikilla, niin mitä sitten?
Ja kyllähän tämä siemu on nimenomaan hirveän hyvä apuväline siihen, että mitä sitten. Koska jos me pystytään hyvistä lokeista, fiksusti korreloidusta lokeista näkemään, että mitä sitten, tai näkemään, mitä on tapahtunut, niin sitten se mitä sitten saa paljon nopeamman vastauksen. Eli uskon, että ensi vuoden aikana sekä tämmöiset olemassa olevat siemijärjestelmät, mitkä teillä jo on, niin te toivottavasti päivitätte niitä vielä nopeampiin ja isompiin ja komeimpiin. Siinä rakkaita päämiehiä on McAfee ja Juniper. Siellä me ollaan toimitettu sinne sun tänne todella hienoja järjestelmiä. Ne on molemmat tullut nopeammiksi, tehokkaammiksi. Siellä saadaan lähes reaaliaikaista raporttia. Se on todella tärkeää silloin, kun sattuu jotain. Sitten mä itse haluaisin tuoda semmoisen uuden näkemyksen tähän, että meillä, joilla on vähän pienempiä ympäristöjä, niin eihän meidän tarvitse nyt ehkä välttämättä sitä super isoa ratkaisua hankkia, että miten olisi, jos me laitetaan se meidän palomuuri, niin jos nyt vihdoinkin niitä raporttejakin katsottaisiin siitä niin kuin sillä silmällä ja rakennettaisiin tämmöinen minisiemi itsellemme. Siinä mä ajattelen lähinnä sitä, että heillä, joilla on jo checkpointin tai paloalton ratkaisut, niin katsokaa mitä makeita rappareita sieltä saa ja kuinka nopeasti niitä sieltä saa ja mitä hälytyksiä saa aikaiseksi. Mä halusin mielellään käyttää sellaista sanaa, että se on niin kuin minisiemi. Ja ensi vuoden aikana toivottavasti monen teidän kanssa saan ihmetellä yhdessä, että miten tällainen tehtäisiin. Ja hyvin nopeasti tarve SOC-palveluille lisääntyy. SOCista on puhuttu, siis Security Operating Center, niin itse koen, että on vähän niin kuin vaikeaa lähteä teille sanomaan, että näyttäkää mulle kaikki, niin mä suojelen teitä kaikelta. Se ei varmaan ihan heti tunnu kaikilta oikealta. Mutta miten olisi semmoinen järjestelmä, että me katsottaisiin pelkästään hälytyksiä, jotka tulee SIEM-järjestelmästä, evaluoitaisiin se, ja sitten vasta vaikka soitettaisiin teidän tietoturva-asiantuntijalle, että hei, mä luulen, että tässä on nyt ongelma. Olisiko tämä mielenkiintoista silloin, kun teillä on niitä vain pari tai yksi, ja se ei viittisi valvoa joka yötä. Niin ehkä tämmöiselle voisi olla, tämmöiselle pikkusokille voisi olla tarvetta. Siitäkin mielellään höpöttäisin kanssanne ensi vuoden aikana. Tietoturva-arkkitehtuurista haluan vain kertoa sen, että me ja päämiehemme puhuvat yhä enemmän arkkitehtuurista. Vihdoinkin puhutaan siitä, että yritetään ymmärtää kokonaisuuksia. Se on ihan oikeasti tärkeää. Ja mä koen, että Santa Monica Networks on niitä harvoja, jotka ihan oikeasti pystyisi ymmärtämään kokonaisuuksia. En väitä, että kaikki meistä, mutta meillä on sauma siihen. Tietoturva ilman arkkitehtuurista näkemystä voi jäädä aika vajaaksi, vaikka se olisi kuinka makea yksi tietty kikkare, joka on tehty tietoturvaan. Kyllä se kokonaisuus aina tekee sen tietoturvan ihan aidoksi. Ja sitten lopuksi ihan tuommoinen pieni heitto. Mä oon aina toiminut amerikkalaisten päämiesten kanssa, niin kuin Santa Monica Networkskin tehnyt. Tästä NSAsta tuli vaan semmoinen asia mieleen, että ehkä me ruvetaan myös katsomaan ei-amerikkalaisia tuotteita. Että katsotaan nyt, mitä ensi vuonna tulee, ja jos se kiinnostaa ketään. Kiitos. Kiitoksia. Ja seuraavaksi meillä on vuorossa mobiiliverkkoja ja laitteiden tietoturvasta Timo Lohenoja kertomassa. Olepa hyvä. Joo, eli Timo Lohenoja ja tietoturvakonsultti Santa Monica Networksillä. Mulle tuli tästä vastuulle tämä mobiiliverkkojen ja laitteiden tietoturva. Periaatteessa hyvinkin pieni osa-alue, jos aletaan miettimään, mitä se on. Käytännössä erittäin suuri. Meillä kaikilla on taskussa puhelin, repussa mahdollisesti tabletti, jonka yritys on tarjonnut, tai ollaan itse hankittu se tabletti ja puhelin tulee yritykseltä, tai molemmat tulee sieltä, tai molemmat on hankittu itse. Joka tapauksessa laitteissa, mitä ollaan hankittu viime vuoden aikana, niin tässä jo tuli aikaisemmin selville, että Android on selkeä voittaja näistä mobiilialustoista, jos katsotaan haittaohjelmien määrää. Mä tutkiskelin tätä varten aika laajamittaisesti erilaisia raportteja, että mitä löytyy, niin kuin millaisia haittoja on tapahtunut, millaisia hyökkäyksiä on tapahtunut mobiililaitteisiin. Keväällä oltiin Black Hatissa Amsterdamissa, siellä oli hyviä esimerkkejä siitä, että kuinka helposti tämmöinen mobiililaite on
periaatteessa rikottavissa, jos sitä mitenkään ei ole erityisemmin suojattu. Vaikka me suojattaisiin jollain turvakoodilla tai vastaavalla, niin useimmat mobiililaitteet on laitettavissa huoltotilaan, jossa sitä voidaan vain toistuvasti etsiä sitä toimivaa koodia, kunnes me päästään sinne sisälle. Tämän tyyppisiä yksityiskohtaisia niin kuin varastetun laitteen hyökkäyksiä ja muita vastaavia tuli vastaan erittäin paljon. Mutta semmoista, joka niin kuin pomppasi eniten silmille, on se, että unohdetaan päivittää niitä meidän mobiililaitteita. Tai mennään itse omakohtaisesti hakkeroimaan se meidän oma mobiililaite, jotta me saataisiin lisätoiminnallisuutta, ilmaisia applikaatioja tai appletteja, vaihdettua soittoääni. Se oli yleensä tämmöinen hyvin erikoinen juttu. Ilmeisesti Apple on tehnyt siitä erittäin haasteellisen homman vaihtaa se oman iPhonein soittoääni, niin siitä löytyi hyvä peruste useimmissa keskusteluissa, mitä varten jailbreakasin laitteen. No okei, ajatukset voi olla ihan mielenkiintoisia, mitä varten me ollaan tehty näitä juttuja, rikottu meidän olemassa olevan laitteen hyväksi todettu tietoturva tai laitevalmistajan toteama hyväksi katsottu tietoturvataso. Silloin me avataan se oikeasti se laite. Me avataan tavallaan tunneli meidän mobiiliverkon suuntaan, mikä toimii suorana tunnelina, sikäli meillä myös on VPN-tunneli siitä laitteesta tai sähköpostiyhteys sinne meidän oman yritysverkon puolelle, niin tunneli sinne yritysverkkoon, mitä me edustetaan, ja sitä ei yleensä mielletä. Jos teillä on Apple-laite taskussa, niin sen rootin perussalasana on Alpine, ja siinä vaiheessa, kun te menette sen jailbreakkaamaan, niin root Alpine-yhdistelmä aika pitkälti aukaisee sen laitteen kenelle tahansa, joka skannaa tuon mobiiliverkon asiakasrajapintaa. Se ei ole mitenkään vaikeaa, sikäli kuulutte vaikka Elisan asiakkaisiin tai Soneran tai DNA, niin teillä on mahdollisuus skannata niitä ennen naapureita melkein suoraan. Sitä ei juurikaan ole tällä hetkellä estetty. Se oli aika mielenkiintoinen juttu. Tämä on ollut Black Hatissa aiheena jo 2005 vuodesta lähtien, mitä sieltä löytyy. Siellä on paljon laitteita, mitkä on mobiiliverkon puolella täysin näkyvissä, ja niitä voidaan skannata ihan miten halutaan. No, oikeastaan raportissa sitä nyt ei tällä hetkellä sen enempää käsitellä, koska siinä on historian taakkaa. Ne, mitkä nyt oli sellaisia uusia juttuja, mitä katseltiin, niin mitä tämä ruuttaaminen oikeasti tarkoittaa? Mitä haittoja se tuo sinne? Semmoinen laite, mikä on täysin ruuttaamattomissa, on se Windows Phone. Jos semmoisen omistatte, niin teidän tietoturvan taso on ihan riittävän hyvällä pohjalla, mutta sitä ei myöskään voida etähallita kovinkaan kattavasti vieläkään. Tänä vuonna on lupauksia, että se voidaan ottaa paremmin hallintaan. Tietoisuus ja ymmärrys siitä, että se mobiililaite on osa sitä teidän yrityksen tietoturva-arkkitehtuuria, niin se on selkeästi jo viime vuoden aikana kehittynyt. Ja toiveena on, että tänä vuonna siihen oikeasti voidaan niin kuin paneutua, että okei, että teillä on se puhelin, kuinka sitä puhelinta hallitaan, kuinka se puhelin liittyy siihen teidän yritysverkkoon, millaista pääsyä sinne yritysverkkoon pitää olla. Pitääkö meidän tarkkailla, mitä te teette sillä laitteella, jotta voidaan luottaa siihen, että se mobiililaite on riittävän turvallinen siihen yrityksen käyttötarkoitukseen nähden. Se, mitä te teette vapaa-ajalla, se, mitä te teette työajalla, niin kuinka paljon sitä pitää alkaa holhoamaan. Me ollaan Suomessa ja suomalaiset on hyviä holhoamaan. Me asutaan erittäin hienossa holhousyhteiskunnassa tämän osalta. Sitä varten MDM-ratkaisut, Pyod-ratkaisut, Secure-Pyod-ratkaisut nosti päätä ja viime vuoden aikana, kun alettiin miettiä, että jos avataan Pyodi, mitä se Pyodi käytännössä tarkoittaa. Cisco Systemsin tarinassa on erittäin hieno tämmöinen yhteistyökuvio, muun muassa MobileIron ja Ciscon IC yhdistettynä yhteen, me saadaan turvallinen Pyodi. Me yhdistetään niin kuin parhaita käytäntöjä nähden niin kuin, mobile device management -ratkaisu, millä me hallitaan niitä mobiililaitteita, ja sitten tietoturva, auktorisointi, logitusratkaisu, millä me nähdään, mitä siellä tapahtuu oikeasti. Eli me saadaan niin kuin, suosituksia vastaava Secure Pyod-ratkaisu ihan oikeasti tehtyä. Viime vuoden aikana ainoa semmoinen tarina, minkä mä ostin ihan täysin, että okei, tässä on nyt, niin kuin, nyt on mietitty, että nyt voidaan sanoa, että voidaan tehdä Pyodi, se on turvallinen, me hallitaan niitä laitteita. Parhaat käytännöt kehittyi merkittävästi viime vuoden aikana. Se oli ihan selkeästi semmoinen positiivinen juttu, mitä siellä tapahtui. Semmoinen asia, mikä täytyy sanoa, niin on jatkuvat päivitykset. Se on se tietoturvariski, mitä me ei ymmärretä. Silloin kun teidän puhelimeen tulee, että nyt olisi softapäivitys tarjolla, te katsotte, että aha, 1,6 gigaa, en lataa. Ja sitten se saattaa roikkua siellä sen puoli vuotta. Ja sinä aikana niitä tietoturva-aukkoja, mitä se korjaa, se päivitys, niin päästään mahdollisesti käyttämään. Te menette kahvilaan, otatte sen langattoman verkon käyttöön, ja siellä on joku, joka tietää, mitä ne tekee. Niin sieltä teidän puhelimesta voidaan käydä lataamassa teidän kontaktit, sähköpostit,
ja kaikki muu. Periaatteessa voidaan ottaa image siitä teidän puhelimesta. Miettikää, mihinkä liitytte. Silloin kun menette julkiselle paikalle, miettikää, että onko nyt fiksumpaa käyttää sitä mobiiliverkkoa vai sitä paikallista langatonta verkkoa. No, ennusteet tälle vuodelle. Käyttäjien sivistäminen, yritysten sivistäminen siitä, miten niitä mobiililaitteita tulisi hyödyntää parhailla mahdollisilla tavoilla, niin meidän toiveena on, meidän näkökulma asiaan on se, että sitä tulisi vielä kannustaa silleen, opetetaan niitä meidän omia käyttäjiä, tehdään sisäisiä koulutuksia, kehitetään niitä toimintatapoja, mitä me sallitaan niillä laitteilla tehtävää ja mitä ei sallita. Ainakin kerrotaan, että tässä on nyt meidän security guidelineit ja tuodaan ne sellaisessa ymmärrettävässä muodossa meidän loppukäyttäjille, että kuinka niitä nyt tulisi oikeasti hyödyntää. Se tietoturvan määrittely mobiililaitteiden osalta osaksi sitä kokonaista tietoturva-arkkitehtuuria, niin sitä pitäisi miettiä vielä laajamittaisemmin. Miettiä, että okei, meillä on nyt mobiililaitteet ja niiden määrä versus ne läppärit, mitä me käytetään työn tekemiseen, niin se on kasvussa. Keskimäärin jokaisella 1,75 mobiililaitetta mukana koko ajan. Tarkoittaa sitä, että teillä on tabletti, teillä on se puhelin mukana ja ne on älylaitteita. Niillä voi tehdä ihan samoja asioita kuin sillä tietokoneellakin. Niin samalla täytyy miettiä, että mikä se rooli on, mihinkä niillä täytyy päästä. Mitä te teette tabletilla teidän yritysverkossa? Jos teidän täytyy saada tabletti töihin, mitä te teette sillä? Menkää nyt ihan itteen ja miettikää sitä seuraavan kahvitauon aikana, mitä te teette oikeasti siellä tabletilla. Mitkä teidän yritysapplikaatioista toimii edes sillä tabletilla? Onko oikeasti tarpeellista päästä ihan kaikkialle sillä laitteella? Jos tarvii, niin miten me turvataan se? Mikä on se ratkaisu? Miten me hallitaan sitä laitetta? Käytännössä se implementointi. Miten me sitten lopulta tehdään se, kun mietitään, suunnitellaan, dokumentoidaan, miten tämä tulisi tehdä, niin miten me käytännössä sitten lopulta se tehdään. Onko silleen, että tehdään 75% projekti valmiiksi ja sitten se viimeinen 25% on silleen, no nämä on nyt tässä tehty, että kyllä varmaan joku lukee alkaa ottaa näitä asioita käyttöön. Kuinka me tuodaan ne asiat sinne sitten loppukäyttäjille? Kuinka me sivistetään niitä meidän loppukäyttäjille? Kun te menette kahville, niin älkää jättäkö sitä puhelinta pöydälle. Kun menette katsomaan lätkäottelua. Älkää jättäkö sitä teidän reppua sinne auton takapenkille, laittakaa se takaronttiin. Näitäkin löytyy yrityksestä voittaja tämän osalta. Kuinka me aletaan ihan perustietoturvaa, fyysistä tietoturvaa sivistämään? Kun me matkustamme ulkomaille, mihinkä langattomiin verkkoihin liitytään? Jos se lukee free wifi, mennäänkö me sitä kautta Facebookiin, mobiilipankkiin ja luetaan firman sähköposti? Vai mietitäänkö joku muu parempi ratkaisu, odotellaan sinne hotellille asti ja tehdään se sitten. Tällainen yleinen tietoturvan sivistäminen mobiililaitteiden osalta on hyvin toivottavaa tälle vuodelle. Me tietysti pyritään auttamaan siinä parhaamme mukaan tapauksesta riippuen. Selvä, kiitoksia. Seuraavaksi operaattoriverkkojen tietoturva. Eli virtuaalinen Aki Anttila, eli Aki Anttila, meidän pääarkkitehti ja turva tässä Jari Artes, joka täällä pöntössä on käynytkin jo. Eli Jari, ole hyvä. No, eli mä tuuraan Akia. Ja nyt kun meillä on aika tiukka aikataulu, niin mun on tietysti, kun en ole alkuperäistä rapparia kirjoittanut, niin on helpompi typistää tämä niin, että se saadaan mahtua aikatauluun. Ensimmäisenä aiheena Akikin on yllätys nostanut esille taas tämän hajautetun palvelun estohyökkäyksen, ja siitä nyt on puhuttu ehkä tarpeeksi jo, että selvästi kaikkien mielestä niin se on yksi näitä merkittävimpiä juttuja ollut kuluvana vuonna, niiden kehittyminen. Ja tässä nyt voi mainita sen, että se operaattoriverkko itsessään ei ole kauhean haavoittuvainen näille hyökkäyksille ja monille muillekaan, koska sen ei tarkoitus olla avoin. Se on suhteellisen helppo suojata niin, että ne palvelut on siellä piilossa, mutta tietysti asiakkaiden tapauksessa. Ja niin kuin on tullut esille, niin esimerkiksi Juniperin ja Checkpointin tuotteissa on uusia tällaisia operaattoriverkkoihinkin sopivia ratkaisuja. Mutta se, minkä Aki nosti esille, on tämä ehkä kasvamassa oleva IPv6 käyttöönotto, niin vaikka protokolla itsessään ei sinänsä pitäisi heikentää tietoturvan tasoa, vaan päinvastoin, niin totta kai kun uudesta teknologiasta kyse ja ihmiset ei vielä tunne niitä, niin virheiden mahdollisuus on suurempi ja
ja tuotteissa ei välttämättä ole niin laajaa IPv6-tukea kuin IPv4-tuki. Ja tälle vuodelle AKIn ennusteet sisältää useita juttuja, mutta ehkä tällaisena mielenkiintoisimpana asiana on ollut esimerkki Deutsche Telekomin Terastream-ympäristöstä, joka pohjautuu tällaiseen Network Function Virtualization eli NFV-konseptiin, jossa verkon palvelut virtualisoidaan, nämä perusinfrapalvelut, sen sijaan, että ne toimisivat fyysisissä servereissä siellä täällä, ne keskitetään tuollaisiin konesaliympäristöihin, plus todellinen SDN, eli Software Defined Networks-ympäristö, jossa tämä niin sanottu ohjaustaso, eli control plane, on keskitetty ja hajautettu samalla käytettävyyden takia, plus tietoturvan pitäisi olla kunnossa. Ja siinä raportissa löytyy muun muassa linkki tuohon aiheeseen. Ja sitten on myöskin viittaus tähän kehittyneempiin operaattoriverkkojen DDoS-ratkaisuihin. Ollaan kai just sopivasti aikataulussa tällä slaidilla. Muutaman asian nostin tässä sekä analyysitiimille että paikalla olijoille esille. Ensinnäkin koko tiimille iso kiitos vaivannäöstä siinä. Toinen asia on se, mikä omalta kohdaltani lipsahti just tämän vuoden puolelle. Piti olla aikoinaan vitsi siitä, että jääkaapit hyökkää meitä vastaan tietoverkossa. No nyt se on faktaa. Se on, kun se vitsinä eli, niin nyt semmoinen on tullut, mutta se meni juuri tämän vuoden puolelle. Ennen kuin siirrytään tässä tauolle, niin toivoisin, että kävisitte äänestämässä. Teillä on annettu se lappu, mistä löytyy se informaatio. Meillä on viimeisenä vendoripaneeli. Valmistajat ovat tiettyä mieltä. Te voitte olla toista mieltä. Siihen te voitte vaikuttaa. Omalta osaltani kiitokset tästä. Moderaattori jatkaa ja kertoo ohjelmasta eteenpäin. Kiitokset.